Hyvää päivää. Elokuuta 1988. Kulttuuriväki suunnittelee toimitilaa Äänekoskelle. Äänekosken kulttuurilautakunta on vuodesta 1983 saakka esittänyt monitoimisen kulttuuritalon rakentamista Äänekoskelle. Päätöksiä hankkeen toteutumisesta ei kuitenkaan toistaiseksi olla tehty. Kulttuuritalohankkeella pyritään poistamaan järjestöjen, kulttuurilaitosten, musiikkikoulun sekä kulttuuritoimen tilaa puutetta. Äänekosken kulttuurisihteeri Hannu Holopainen uskoo, että rakennuksen suunnitteluun saadaan uutta vauhtia syyskuun jälkeen. Vaikka kulttuuritalohanke onkin kangerrellut vuosia, ei Hannu Holopainen ole menettänyt toiveitaan hankkeen toteutumisesta. Tämän tyyppiset hankkeet vievät joka paikassa useita, jopa kymmeniä vuosia. Koska hanke on tärkeä ja kulttuuritaloa tarvitaan Äänekoskella, uskon sen myös toteutuvan aikanaan, Hannu Holopainen kannustaa. 1989. Äänekoskella tarjotaan teatterielämyksiä rapistuneessa työväentalossa. Kunnon tiloja kulttuurille kaivataan jo Imagonkin kannalta. Tuleva teatterin kannatusyhdistys kastettaneen joko Äänekosken teatteritoiminnan kannatusyhdistykseksi tai Äänekosken teatteriyhdistykseksi. Huhtikuuta 1990. Kulttuurikuplii kevättä. Äänekosken ja Suolahden kulttuurin ammattilaisten välillä versoi yhteistyö täksi keväksi yhteisen kulttuurikalenterin. Kesäksi kypsyy yhteinen teatteritapahtuma, jolle päävetäjä saadaan Puolasta. Tilojakin on jo valmiina ja tulossa. Suolahti sai 5 kuukautta sitten oman Suolahtisalinsa teatterin esittämispaikaksi. Äänekoski odottaa syksyllä päätöstä 2-salisesta kulttuurisiivestä. Äänekosken suuremmasta näyttämöstä on luvassa neutraali teatteritila, jonka katsomo ja näyttämö muuntuvat ja vaihtavat paikkaa tarpeen mukaan. Pienempi näyttämö käy myös pienkonserteille ja elokuvien esittämiseen. Toukokuuta 1990. Teatteriyhdistys, kulttuuritalosta pikainen päätös. Äänekosken teatterin kannatusyhdistyksen hallitus odottaa pikaisia päätöksiä kulttuuritalon rakentamisesta kaupunkiin. Se toteaa kannanotossaan, ettei teatteriharrastus voi jatkua nykyisellä vireydellä ilman tietoa esiintymistiloista. Hallitus keskusteli myös teatterisihteerin päätoimisuudesta, koska toiminta on laajentunut voimakkaasti. Jos teatteritarjonnan määrä ja laatu halutaan pitää nykyisellä tasollaan, 4 ensi-iltaa näytäntökaudella eivät organisaation pyörittämiseen enää vapaaehtoisvoimat riitä. Kannatusyhdistyksen hallitus huomauttaa. Joulukuuta 1990. Porkkanaa on vedetty edestämme moneen kertaan. Tyhjän haukkaamisessa alkavat hampaat jo tylsyä, toteaa teatterilainen ja näyttelijä Kari Sormunen. Eivät teatterilaiset halua uutta kulttuuritilaa tänään, eivätkä ihan huomennakaan. He sanoivat voimansa tehdä teatteria vaikka kiertolaisina, kunhan olisi selkeää ja ryhdikäs päätös siitä, milloin kulttuuritilat ja kotiteatterille valmistuvat. Äänekoskella on valmiit paperit kulttuuritilasta kaupungin talon yhteyteen. Tuosta suunnitelmasta löytyvät tilat teatterille ja musiikkikoululle, myös sen baletin opetukselle. Eeva-Liisa ja Kari ottaisivat myös kuvataiteilijat saman katon alle.
Tammikuuta 1991. Oliko sinulla vielä jotain?